Tervetuloa taas Red Dead Redemptionin pariin. Ei mitään muistikuvia, mitä viimeksi tehtiin. Me otettiin sitä Strangeria tässä, sitä veteraania, sotiemme veteraani, jolla oli se jalka lähtenyt. Ja sit se pyysi meitä kalastelemaan joskus. Niin olikin. Mut nyt meillä oli tehtävänä mennä jonnekin tänne, me oltiin aika kaukana. Tonne. Captain Monroe tykö. Ja sit täälläkin oli jotain. Jimboy Calloway. Ai, tää on se Gunslinger-tyyppi. Silloin vuosi sitten ihan tämän pelin alussa tuntuu, että siitä on satoja tunteja. Me otettiin niistä Gunslingereista niitä kuvia. Meidän pitää käydä sit sielläkin. Perkule. Captain Monroe ensin kuitenkin. Se ei vie meitä muuten jonnekin kauas. On vähän epäilyttää. Mennään jututtaa itse asiassa tätä ensin. Jimboy Callowayta. Tervetuloa jatkamaan. Sitten meidän piti tehdä muuten niistä jotain niistä yrteistä jotain settiä. Muistanko ihan väärin? Annetaan hevoselle vähän ensin. Meidän piti näistä tehdä meidän tuberkuloosiin jotain. No, me kuollaan joka tapauksessa, mä oon aika varma siitä, tai tullaan kärsimään voiman huonosti, joten turha sitä nyt on miettiä. Let's go. Grizzlies. Täällähän me metsästettiin se karhu, eikä ollutkin. Legendary karhu. Back at the karhu hoods. Joka kerta minisydäri, kun toi välähtää tohon. Ai, me mennään tätä reittiä. Okei. Hoppaa. No, onkohan tonne kylään jo muuttanut uudet tyypit. Me käytiin putsaamassa toi viimeksi. Lisää luutattavaa. Olisi mukava luuttailla. Joku on pulassa. Pitäisikö meidän auttaa neitoa hädässä? Easy girl. Drop. Please, cut me free. Mikäs keissi? Kaikki hyvin? Thank the Lord you showed up when you did. Oh, the things he said he'd do to me. It's all right, ma'am. It's over now. Anoilia, kiitos. Again. Plus honoria. Edes droppaa tää tyyppi tänne pöpelikköön. Tarviskohan toi tyyppi kyytiin? Ai, se otti ton hevosen. Nice. All the best, girl. You go, girl. En oo varma puhut mennään hevoselle vai... Nice folks around here. Nice folks around here. Nyt on aika masamainiomainen toteaminen. Kato. Uusi hattu. This hat cannot be stored and will be lost if left on the ground. Onko se mun hatusta, mikä mulla on nyt päässä, vai tosta, mikä mä jätin tohon? No, ei sillä ole mitään väliä. Noin hatut on mulle edes tärkeitä. En malta odottaa niitä kommentteja taas YouTubesta. Et sä voit tehdä noin. Se oli niin hieno ja tärkeä se hattu. Se on lorellisesti tärkeä. Jos sulla olisi ollut low honor, niin sit olisi käynyt näin, mutta onneksi sulla oli high honor. Mutta sit kun sulla oli high honor ja sä jätit sen hatun tohon, niin käy ihan kamalia asioita. Puhu uudesta hatusta toi, okei. Jos tää hävii, niin ei haittaa. Ei haittaa. Kato, siinä se nyt on. Taisi eksyä se rouva. Tuollakin joku. Liftaaks toi? Mikä juttu täällä on meneillä? I tell thee, and I tell thee now, eternity waits for us all. At which eternity? Help a blind man. Viimeis kun mä otoin sokeata tyyppiä, niin mä sain kuulla kunniani kommenteissa. Että hei, sun olisi pitänyt tajua jäädä seisoo siihen 5 minuutiksi ja sit lähteä seuraa sitä tyyppiä. Koska se ei ollut oikeasti sokea, sä olit ihan tyhmä. Sitten oli joku juttu, että sun pitää tähdätä aseella, että sä tiedät niiden true intentions, koska jos sä tähdät aseella, niin sit sä erotat, että onko se sokea vai ei. $1 for your faith. Actual sokea.
Annan. Okay, sure. Kerro vaan tulevaisuudesta. Run from the seeker, sir. Run and keep running, or help others to run. All right. Well, I'll have to take your word for it. Okei. Mikä meistä toi on? Please, I need to be alone with my thoughts now. Sorry. Joo, mä lähdin just pois. Fort Wallace. Oh. Joo, mä menen. Kiitos. Se oli oikeesti sokea. Noniin. Nyt testattiin sitäkin. YouTube-kommentit opetti tämänkin minulle. Se ei kuulu mun aseiden ääniä, mutta se kuuli sen, että mä seisoin siinä edelleen enkä lähtenyt. Smart. You know what? Me käydään ihan aika postitoimistolla sittenkin. Mennään ton ohi tosta ja käydään maksaa meidän bounty. Toi on muuten paha juttu. Me mennään ton kylän läpi. Eiköhän tosta tuu kuule pikku huutiainen päälle, kun siellä on jotain tyyppejä, jotka tietää, mutta sitten Eetu sotii ja bounty vaan kasvaaks mitään kiertot tietää. No, se selvii ehkä kohta. Maski päähän auttaako se? Eiks ne mukaan tunnista mua? Kokeillaan. Oikeesti, siis toiko on niinku... Sekö oikeesti auttaa? Mä en voi uskoa tähän. Tää on Valentine. Mä en edes tunnistanut aikaa. Mehän ollaan Valentinessa. Tämähän on meidän ensimmäinen pikku kotipitäjämme, mihin me tultiin aikana. Siitä onkin hetki, kun ollaan täällä viimeksi pyöritty. Masks ain't allowed, friend. I'm sorry. Oh, okay then. Thank you for your compliance. Hei bounty. Maskit ei käynyt. Boom. Kiitos. Olemme ostaneet syntimme niin sanotusti anteeksi. Ja vesisadetta heti. Sitten Gunslinger-hommia. Se oli se baari. Se oli taas. Sama paikka, missä me alun perin saatiin se tehtävä. Lähdettiin ensimmäistä kertaa tässä pelissä vähän semmoselle pidemmälle seikkailulle. Saluuna. Sorry. What exactly is the matter with you? There's no matter. Joo, sori, mä tulin vaan parkkiin. Ei oo vielä parkkiavustinta tän ajan hevosessa. Callaway, missä on? I'm looking for some fellas sojourned around here. Boy Calloway and a rider called Levin. Drunk boy Calloway. This bar's got bullet marks to remember him by. Aha. Last I heard, they was in Saint Denis. Had rooms on a riverboat there. Saint Denis on a riverboat? Okay Ne then. olikin toisella puolella karttaa. I wouldn't drink here though. Get on to Saint Denis and have you some Sazerac. Okay. If there's anything else I can do, let me know. Selvä. Tässä oli se Strangeri äsken, mutta se ehti hävitä. Ei sit. Se siirtyi Saint Denisiin se tyyppi, joten nyt me voidaan jatkaa meidän matkaa. Täällä mitään muuta tällä alueella ei. Me mennään tonne. Captain Monroe. Tuli paha tsekattua toi. Nyt saatiin siirrettyä sinne Saint Denisiin. Easy now. Viimeis kun mä autoin jotain, joka oli loukkaantunut, mä annoin sille jotain viskiä ja se kuoli. Joku ansa jalassa. Ikävää. Olikin Dead by Daylight. Keep pulling. I can feel it getting looser. Oh God. Oh, you did it. I gotta get some scrap or something. Oh, Mister, I thought I was gonna be. Oh, God. I thought I was gonna be a gone. Aim weapon. You can take whatever you want from my pack. Oi juma. Kerrankin joku palkinto vai? Give whisky. Annetaan sille vähän whiskiäkin. This'll help with the pain at least. Viimeiseksi tyyppi, jota mä autoin, niin se kuoli. Se ei ole mun whiskiä. Kuollut tällä kertaa.
Niin saaks mä nyt lootata täältä jotain? Täällä olisi kaikkea kuteja ja... We'll have a field day over this back in town. Mä otan nyt kaikki nää kudit tässä. Oliko se siinä? Alright, ei mitään hei bro. Semi. Niitti kudeista, ei noin nyt ollut kovin ihmeellisiä, mutta tuli nyt autettu. Tää kaikki, joiden elämään me puututaan, niin ei aina vaan kuole. Hello. Here I am. Se oli tää tyyppi, mä olin unohtanut. Mitäs täällä tapahtuu? Captain Monroe. Of course. Chief's gone out trying to find medications. It's quite a business. Yes. Thought we were through with all of this. Well, we are, mostly. Colonel Favors seems to think the natives have broken some promise they never made, and apparently he's punishing them by withholding vaccines sent down by the federal government. Really? I was supposed to oversee the administration of the vaccines. Now I hear the wagon's been diverted. Why would he do such a thing? To be honest, I truly don't know. They say he didn't have a very good war, so maybe he's trying to start another one. Is that what you think? I'm trying to find out, and he knows I'm trying to find out. He'd love to provoke me almost as much as he'd love to provoke these poor bastards. Meaning? Meaning that despite the fact that I think he's a horse's ass, he knows I think that. So we're just stuck here trying to make the best of things. This is the best of things. Tuo hahto on niin goofy, mikä me otettiin maasta. Toi ei sovi yhtään. Ihan liian tommonen This is off. flätti. Where is this wagon? Where can we find it? I can show you. Supposed to be heading to a PD after coming up through Valentine, but it's been diverted south instead. Come on, Captain Monroe. Mr. Morgan, we must act with due caution. Bro, vaikka sä oot We shall. seriffi, niin We mä en. surely shall. Now come. Justice Okay. for these guys. I think I know a spot where we should be able to intercept it. Lead the way, Captain. So, this Colonel Favors, he knows you're up here helping these people? Yes and no. He knows I'm Kaveri here to toimii lain produce a molemmilla report on the puolilla. situation. I was sent down from the north after all the news of unrest in the region. But I think my presence might be making things worse. What do you mean? I worry he's taking some of these actions more to protect himself now. He can incite more retaliation, maybe he can prove a stronger defense. Like destroying that shrine. Yes, and taking their horses. I mean, I don't know if he personally sanctioned any of this or not. This is the other problem. There's a culture now in his regiment. The rot has traveled down the trunk. Okay. Well, just show me where to find this wagon and I'll get the medicine for you. You don't need to be involved. Mä voin Thank you, hoitaa. Mr. Morgan. But I must ask you, please be discreet. We really cannot afford more conflict. I'm still hoping a meeting can be arranged between Rains Falls and Colonel Favors. I understand. So I should drop the wagon back at the reservation? Oh, no. No. You only need to commandeer the vaccine. Stealing those and an army wagon will only make matters much worse. Okay. You know, Favors has many flaws, but I don't believe he's callous. More an insecure man at the end of his career trying to cling on to something that's already gone. He fought for the Union in the war, and his record was considered far from illustrious. A failed man is often the most dangerous. There's a nice vantage point up at the top here. Snipulle hommi, Mitä se huusi? Näille eläimille jotain vai? Mikä eläin toi on? Vau, minkä näköinen ilta, herra jumala. Hold! Okay, let's dismount here. Best leave the horses back a bit. We'll have a good view over the road from this ledge. Rupes röpöttää. The wagon should come along this way. Okay. You're a good man, Mr. Morgan, but I fear this task to be a fool's errand. Well, firstly, I'm a long way from a good man. Secondly, fool's errands are my favorite kind of work. Fair enough. In that case,
I can see we shall be great friends. May I ask you a question? Of course. Why don't you just tell all the folk up in Washington what kind of an idiot Colonel Favors is and save us all Ei vaan uskalla. a lot of bother? Unfortunately, the government doesn't work quite like that. If you say so. There. I think that's the wagon. All right. Get yourself out of here. No hevonen vaan Just remember to keep it clean. Mistä ne molemmat hevoset vaan? Ne vaan meni eteenpäin. Ehkä toi oli ensimmäisiä motoroitui tommosia. Ja sit se vaan työsi niitä hevosia. Niillä oli sukset niiden kapioiden alla. Tässä PC-portissa on ollut aika paljon kyllä tommosia. Understand me? PlayStation would never, I think. All I do is clean. Well, good luck. Arturilta aika kova lupaus. All I do is clean. Oh, ei tosta kuitenkin kyse. Try not to get yourself killed, Mr. Morgan. No, now I can't promise. No niin, kiitos. Milläs me Miinushonoria. Tän olisi voinut varmaan hevosenkaan lähteä perään ja jumpata sinne wagoniin, mutta nyt ei ollut aikaa sellaisen. Miinushonori. Onneksi tehtiin hyviä juttuja tuossa aikaisemmin. Nyt nostetaan tyypit tästä veke. Miinushonoria, kun mä luuttasin tän. Häh? Joo, ei ollut tarkoitus tappaa niitä. Ei varmasti, mutta se oli mun ensimmäinen vaisto, että mä tapan. Pelattu väärin. Viattomien luuttaus on miinushonori, se selittää kyllä aika paljon. Pidetään nää tästä tieltä pois. Tää on ihan täysin turhaa. Noin. Pidetään noi kaverit tosta. Pystytäänkö me kantaa niitä? Ei pystytä siirtämään niitä. Okei. Sitten hepotti tänne. Pystytäänkö me cut nää vapaaksi? Ne ottelee siinäkin. Kyllä joku tuu tosta noutamaan vielä. Jeps. Sori. Kenenkään ei tarvii, etenkään Captain Monroen, ei tarvii tietää, että me jouduttiin pari tyyppiä tosta listimään. Ei siis missään nimessä ei jouduttu, vaan mä jostain syystä päätin listiä, se oli mulle helpointa. Tietysti mä olisin voinut ehkä huutaa niille jotain, mennä niiden eteen, seurata niitä hetkeä, pysäyttää ne, mut... No joo. Turha jossitella. There we go. Junan ääni kuuluu, mut silta on rikki. Erikoista. Meillä on honoria tosi ihan hyvin, hei. Mua pelottaa, että täältä tulee jotain sakelin puumia tai muita vastaavia vastaan. Hauskalla mennä autopilotilla täällä. Etenkin kun on yö. Mä vihaan yötä kaikissa peleissä. On ihan liian pimeät. Ja pelottava. Onneksi täällä ei ole mitään muita mörköjä varsinaisesti. Mitään demoneita tai muita, jotka voi yllättää meitä yön pimeydessä. Captain Monroe. Täältä tullaan. Captain Monroe, I got the medicine. Oh, wonderful. That's great news, Mr. Morgan. Yeah, no, don't worry. It didn't go too bad. I'll have to take your word for that. We could both swing for this. Yeah, well, I think I'm a little past caring about hanging, Monroe. Kattokaa miten huonossa kunnossa me ollaan. Me näytetään ihan kuolleet. Colonel Favors thinks he was robbed by bandits and not... Oh no, I'm still a bandit. There ain't no doubt about that. Of course. Well, I better get to work. Thank you, Mr. Morgan. Bandit or not, this was a good thing. Maybe it'll get us both killed, but it had to be done. Ja kuka ei tiedä susta. Pystytäänkö me tekemään jonkun muun tässä leiritulessa jotain lääkkeitä? Täällä olisi kahvia. No otetaan siitä kahvista. Nyt on tarjolla tossa. Ei mua varten olisi tarvinnut, mutta
Ei, kun me vaan poimittiin sitä, että me voidaan keittää se itse jossain. On vähän hassu, että me ei voida käyttää näitä jo olemassa olevia, tiettäkö näitä. Se olisi niin kätevää. Olisi ihan hyvin tässä nyt kokkailla vaikka ne kahvit itselleni. Mut ei. Sama juttu tässä. Voitais tehdä, joo, on varmaan aika viksua tässä kohtaa ehkä tehdä kämppi ja sitten melkein fast travelata sillä tyyliin St. Denisiin, koska siellä olisi Sadie Adler odottelemassa. Sitten leirissä olisi Leopold Straussi hommia ja sitten siellä olisi tehtävää, toi Strangersia, Marko, paljon sidequesteja kyllä. Ja täällä olisi hitto vielä tämäkin. Luettiin tää Penelopen kirje. No, mennään tekemään se leiri tuohon Wildernessiin ja toivotaan, että kukaan metsänpeto ei meitä syö. Fast travelataan St. Denisiin. Morning, Barter. Hei. Uus sokea. Onks tää nyt se sama? Kun viimeksi huijas multa jotain. Onks tää nyt se sama, joka silloin joskus? Mä en uskalla osoitella sitä pyssyllä, kun täältä tulee tämmösiä sivullisia. Otetaan sit toi menee tosta noin pois. Onks tää nyt oikeesti sit soke? Ollut muuten poliisi tossa vieressä. Thank you, sir. Truly, thank you. It means a lot to me. Pitääks mun nyt jäädä tähän odottaa, että lähteekö se kävele ja ottaa ton maskin pois, koska se oli viimeksi se ongelma. Kauan mun pitää venota tässä, että se lähtee ehkä liikkeelle. Someone there? Do you have anything to spare for a blind man? Mä oon vaan hiljaa. Won't anyone help a poor blind man? Pitäisikö tässä oikeesti venota ikuisuus? Se lähtee veneen. Kuuleeko tätä pyssyä? Testi. Joo. Mä vaan tässä testailen. Luotettavuutta. Täytyy vaan luottaa. Sadie. Don't you worry about me. The Dutch. Here I am. Come on, let's go. Let's go where? And why are you so riled up? Today is a great day, Arthur. Today is the day they are going to hang Colm O'Driscoll. That's so. Vihdoinko Rather they hang him Riskolle or saa shoot him. Oh, they're köyvästi. gonna hang him. Yeah, and not before time. That boy's been on the gallows more than most. I wouldn't count anything until his neck's broke. Well, nor would I. Which is why, despite us being wanted men, we're gonna attend the event ourselves. And follow him onto the scaffold? Well, let's hope not. But if I could see that son of a bitch breathe his last, I think I'd die a happy man. We are gonna disguise ourselves In this? Pollareiksi. in this. Okei. Likainen pollari incoming. Joo, on kyllä vähän ryöhtäisessä kunnossa nyt kun kattelee näitä kutskeneja, niin... Oi! Peli puhdisti meidät. Come on. Peli puhdisti meidät. Kaikki hyvin. Ei olla enää likaisia. Well, don't we just look the part? We'll cut through the alley to get to the gallows. We keep our weapons holstered, our disguises on, and our wits about us. Mrs. Adler, might I say, being a fancy woman of Saint Denis suits you. I'd dress up like the Queen of Sheba if it meant seeing that son of a bitch swing. Colm hung me up, nearly butchered me. That don't mean I'm comfortable in this woolen coat. You made it out of that predicament, as I remember, Mr. Morgan. My husband weren't so lucky. You lost your husband. I lost my darling Annabelle. That poor boy Kieran. We've all lost something because of Colm. And that is why we Kaikki will hyvikset shepherd on him mennyt. to eternity. Amen. Paha to saa that. palkkansa. Keep those fingers off those triggers, because we'll need cool heads and calm dispositions to see this done. Practice what you preach, brother. Whatever do you mean? Are you gonna keep your cool? Really?
Eikä toi Dutch rupee sekoilemaan soolelemaan. So often now. This doubting and questioning of yours, I miss the old Arthur. Don't we all? You two quit it. Y'all got a job to do, and we're all in rough agreement about how we're doing it. As far as I can tell. Exactly. We'll get it done, all right. All right then. Come on. We got a hanging to witness. Samalla paikalla kun oli se sähkötuoli, joka ei toiminut kovin hyvin. On kyllä tämmöiset julkiset rikollisten tappotilaisuudet jotenkin niin vanhanaikaista, ei niin hurja vietti. All right. Good. Now, you see that pair of assholes? Sure. They're Combs boys. Yes, I think so. What a surprise. I'm glad we're here. What are they pointing at? I don't know. We gotta follow them and find out. Yeah. Oh, here comes somebody. Sus. Stay here. Nyt lähetti. Piti olla sormet ei-triggerillä, mutta täällä sitä mennään. Go brush that horse, officer. Wondered. Yes, sir. The crowd came to see a show. We don't want to disappoint them. I guess they did miss their chance to see John swing by his neck. Hey, Tuntuu, että Johnia ei olla hirttämässä. you know I wasn't going to let it come to that. I guess I don't know what I know no more. And I guess this isn't the time to question either my decisions or yours. Here and now, Colm O'Driscoll's going to get his due. He's turned down there. Nyt on semmonen tilanne, että me mennään ei näy ketään, ja sitten ne tulee nurkan takaa ja yllättää meidät äkkiä, että me seurataan. Let's go. Quiet. Ei, mitäs täällä? Mitäs juonitte? Bunch of cops. How many? Enough. So what do you think? Paul's up on the roof. Once he starts shooting, we have to have our wits about us and move fast. Yeah, I guess we faced worse than this before. Sure. Let's get to it. Yeah. Get to what? So, they got a guy up on the roof overlooking the gallows. Find a way up there, onto one of these verandas, through a building maybe, and get him. And do it silently. Silently ei kyllä sovi mun. I'm gonna do it silently. No I ei. wanna see this bastard swing. Katolle. Selvä. Etuja hiljaisesti ei kyllä toimi. Bonjour. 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 Jossain on tikkaa. Mistä sinä puhut? Madame? Pardon. Find a way up to the roof and stop him. I'll go back to Mrs. Puhuit jostain ladderista. Mutta mä menen nyt täältä. Tää hyvä vai huono idea? I don't know. Where's the shooter at? Se ampuu varmaan se shooteri. Tai se ajatus oli varmaan, että se shooteri ampuu sen irtoköyden poikki. Mekin ollaan tehty se muun muassa Guarmassa. Yep. So it goes. What's this then? A gun case. No niin. Your boss is gonna swing, I promise. Welcome. There goes your escape plan. Luutti. No. Citizens of Saint-Denis, for as long as any of us can remember, it is justice that separates us from barbary. Yet justice itself can at times be barbaric. For sometimes a man is so savage, the only way to deal Joku with puhelin him soi. justly is by savagery. Olisiko joku vastata puhelin? O'Driscoll On täällä. is one such man. He has murdered, tortured, robbed, stolen, raped, and abused for a decade across Ansionsa 5 mukaan. states,
seemingly with impunity. Today, justice catches up with him. As well you may. I've been a bad man. Silence! These charges... This is not a court where you shall be tried. This is a place where your sentence is to be carried out. And your sentence, Kuka ei sano you mitään. are to be hanged by the neck until you are dead. Sori Driscoll, täällä on This is tuttui. not a task Nyt we näyttää take huonolta. lightly. It is not a task we enjoy, but it is a task we must carry Rupesko mä out jännittää? if our civilization is to prosper. Älä yritä mitään, calm. Stay calm. Time to die, Disco. May Pani God, Eetu. in his infinite wisdom, have mercy upon your soul. Rest in Whenever you are ready. peace. Now you know how it feels to watch somebody you love die. You ruined my life! Wow! Mrs. Adler! Mitäs tapahtui sille? If you can hear me, shoot some of these old Driscolls. Close on in. Tää hell. Ohi! Ohi. Käsi osuma. Toinen osuma. Paljon näitä oli täällä. Pari osumaa tarvivat. Jumalation. Mites se oli se rauhallinen tilanne ja näin, mutta ihan muina pollareina tässä. Rest in peace, calm. It's over. Oikein olisi ollut hyvä säästää ensi Halloweenia varten. Just saying, olisi ollut täydellinen pollaripuku. Mutta täytyy varmaan hankkiutua eroon todistusaineistosta, jos joku ottaa meitä. No niin. Katsoo matoa silleen, bro, noi vitsi. Hyi oho! Tää hevonen on osoittautunut aikaisemminkin pieneksi ongelmaksi, kun meidän hepotti ollut sen sisällä, nyt mä olin sen sisällä. We saw the bastard hang okay, but no thing ain't gonna save us. I guess that's one less thing to worry about. I guess compared to the entire government, in the end, Como Driscoll didn't seem like such a worry. A letter came for you. Oh, okay. I know it's from that Mary. Mary? Mä mietin, onko se Mary? She ain't Mary. worth it, Arthur. Oho! Tilly. Miksei se olisi vörtti? Mitäs se Marian nyt kaipailee? My dear Arthur, you never showed up. And now, after looking at the newspapers, I understand why. I don't imagine you'll receive this letter, but I, nonetheless, must send it. Arthur. Oh, Arthur. Arthur. I was just starting to dream the silliest and softest of dreams. I miss you, and I will always miss you. But I cannot live like that. And it seems you cannot live any other way. When I'm with you, the world makes sense. But when we are apart, I see clearly that your world is not a world from which one can escape. I'm so sorry for everything long ago, and for starting up that business again. There's a good man within you, Arthur, but he is wrestling with a giant. And the giant wins time and again. You've broken my heart again, and I fear I have broken yours.
And for that, I will never forgive myself, but you must let me go now. I enclose a ring you gave me many years ago when we were both young. Not because I don't like it, but because I care for it far too much, and it reminds me too much of you. I hope one day you will find some people in love who can use this, for it kept me thinking of you all these years, and I hope by returning it to you, I can finally be free. Goodbye, Mary. Ohi on. Mary just lemppas mut kirjeellä. Ehkä parempi niin, kuin että se odottaa ja jossain vaiheessa sille selviää, että not gonna work. Ja se ei pysty hyväksyä sitä. Thanks and goodbye, Mary. Maryn sormus tuli sieltä ja joku kuvakin tuli. Menikö se logeihin tai satcheliin? Oh my god. Muistoja. Nuori Arturi. Aikana, jolloin Eeto ei ollut vastuussa parranaa jostain ja suihkusta. Ei siinä. Ei siinä. Mitäs sit keksitään Trelavny? Mr. Morgan. Josiah? I was, Leaving again? Yes, just leaving. I'll see you soon. Perhaps. Taitaa jättää meidät lopullisesti. Joka ehkä fiksu. Well, if I was you, I'd disappear too. Tämmöistä viestiä me ollaan puhuttu jo monille, muun muassa Johnille. I'll be back. No, you won't. Let's not pretend no more. Get out of here. I'll miss you, Arthur. You've been a fine friend to me. No, let's not get over sentimental. Kaikki vaan jättää meiltä. The place is quiet. Get out of here. You go with my blessing. Thank you, Arthur. Adios, Trevligresa. Found a friend looking for you. Mr. Morgan. Kato, rains fall. How are you? Huonosti. A little better. Ai, paremmin. Ai. How can I help you? I am sorry to impose on you again, but I believe I've made progress brokering peace. You have? I believe so. Colonel Favors has agreed to a meeting to discuss and maybe resolve his alleged grievances and mine. Now, he has lied to me more times than I care to remember, but maybe this time he must want peace. Why could he possibly want to humiliate us further? We got words for his kind, but they're colloquial. Perhaps I could make one last request. My men are not allowed to carry arms. You want us to keep the peace? Yeah, it'll be a lot of dull talking and ceremony. But I feel with some non-tribe members present, their chances of lying or worse will be reduced. Will you, Arthur? It ain't my business, brother. No, I know. But it is mine. Do it for me? Charles, I've saved your life. Do it for me. Sure. Come on. You owe this man. You should have him do your negotiations. Let's go. Autetaan. Road to high honor, helping out the people who deserves help. Tuntuu, että tää iso valkoinen hevonen tässä on joku glitchiheppa. Se pitäisi jotenkin nyt vielä jonnekin myydä. Se aiheuttaa mulle harmaita hiuksia. Totta kai me autetaan. Thank you for doing this, both of you. You have already done so much. Mikä jottei? Just hope nobody recognizes Otetaan huivin päähän, se nyt kuulemma auttaa aina. I wish we could have done more to control the situation. Dutch should not have gotten involved. My son has a mind of his own. Too much so, in fact. I just hope Colonel Favors can be reasoned with. I am not asking for very much, but when our people are sick and hungry, and we find our medicine and supplies are being deliberately withheld, how can we not view that as something personal?
when they destroy our sacred sites, how can I convince Eagle Flies and the others that they shouldn't fight back? Maybe that's part of the reason they're doing these things. Because they want you to fight. Be able to say, look, you see how these savages behave? Perhaps. Thank you for helping Captain Monroe to retrieve those vaccines, Arthur. He will be at the meeting and is one person who knows the true situation at least. I still have hope that we can come to... Katsotaan, uskaltaako se Captain Monroe olla näiden puolella, koska sillä on vähän semmoinen ikävä tuplarooli tässä. Joko ollaan pemivä, joko ollaan pemivä. Coming through. Coming through. Mä yritän ohittaa täältä. Hei, väärä, ei. Vahingossa laitoin rullasta pyssyn. Mitäs täällä tapahtuu? This way. Onks tää se leiri, missä mä kävin raidaamassa? Ei, näyttää vaan ihan samalta. Se, mistä mä tulin tuolta vuorelta, sen alttarin luota. Näytti ihan samalta. Hyvää päivää, sirs. Tultiin neuvotteleen. Mä näköjään blokkasin molempia. No niin. Hyvää päivää. Captain Monroe, we come in peace. Hello again. Who are these two? They're friends of Mulla on mine. leverage. Interesting looking fellows. Yeah, they won't cause any trouble. Well, I should hope not. Listen, Mr. Chief. Yes, Mr. I can't say that silly name. What is it? In English, they call me Rainsfall. Yes, I'm sure they do. Ärsyttävän oloinen tyyppi. Koitapa tässä nyt neuvotella. We're all Americans here, and we want an outcome. But quite frankly, I'm confused. Your men are a little more than criminals, in my opinion. Keep breaking peace treaties we've made, causing disturbances in everybody's lives. But I pride myself on being a gentleman. Really, I do. But there are limits. So, Onko se minä, joka tässä käisee? Ai vitsi, aivan viimeisillä voimillani suoristelen kurkkua tässä tiukassa käden väännössä. Sori. Joo, jutelkaa vaan. Kaveri. Toi Rain Falls toi tänne tommosen niinku oikeasti viimeisillään olevan äijän. Eli minut. Mä olen siis toinen jalka haudassa. Kattokaa nyt mua. very... You okay, man? Someone. Jackson, take him away. Veret lenti suusta. Where was I? You're a gentleman with limits? Are you being facetious, sir? Come this way, buddy. I said, are you being facetious, Captain Monroe? No, sir, I am not. Chief Rains. That's Rains' fault. Exactly. Chief Rains, the thing it's quite is, a cough. Federal government. Sure. Ei sun resilari ois. Vai mitä vedetään yskäkin? I'll be fine. Thank you. Sorsa. Tuossa oikealla. No. You know he's going to have Monroe court-martialed. Or attempt to. He's going to make a disgrace of him. Monroe? Seems likable enough for a West Pointer. Why? You know what Favors is like. Because he thinks it's right. Because he thinks Monroe is a patsy. Or a spy. Monroe has something to do with those vaccines getting stolen. He thinks Monroe is going to force him into making a concession with the Indians. So he removes Monroe. Removes how? Favors wants him tried for treason and hanged. Why does Favors care about the Indians? Because he doesn't want to back down.
His whole professional life. You know what they say about him. Hightail favors. The man who missed a battle. Poor Monroe. Kinda liked him. Hyvä äijä. Lavastetaan. Kuolee turhaan. Feeling better? Yeah. Come on. Let's go. Lands you currently occupy belong to the United States government. Why is this so confusing, sir? Why? Good day, Colonel Favors. Well, that was remarkably unproductive. Ei I'm edennyt afraid the mihinkään. federal government was quite clear, Colonel, that it wanted peace, and peace for all, and that the treaty had not been broken by anybody. Oh, is that so, sir? And did it want impudence, sir, from a junior officer in public? Was that its plan too, sir? You insult me. You insult the regiment. Arrest this man. Arrest me? Gross insubordination. Disobeying an order. Treason. Are you mad? You had those vaccines stolen. You disrupted se oli a minä. negotiation. Oh, okay. Let him go. This is all getting out of hand. Hi. Captain Monroe, let's get out of here. If I were you, I'd keep my mouth shut, amigo. Amigo. Okay. I don't want to kill this man, but shall. Bitch. Charles, Captain Monroe, mount up now. We're getting out Ja of here. bountyin. Ja aivan massiiviseen bountyin. Oi voi, onneksi rahaa. 1600. Kyllä tästä rahaa selvii. You won't get away with this. Open fire. Sit mentiin. Hold up. Now, easy there. Now, Let's go. yeah. Ei saatu sovittua. Kapteeni Monroe, mä pelastin just sun nahkas. Coming after us. Can't shoot at these men. Yeah, but we can. Come on. Red, look out. Doop, doop. I'm gonna enjoy seeing you. Hold your fire. Sorry, I ain't holding fire. Mä voin tehdä mitä vaan. Captain. I got you. We got your back, yo. More on the left. Head for the trees. We're pegged in. Go. Find some cover and protect Monroe. Come on. Come on, Captain. Can you shoot? I can't do it. They're Minkäs puun taakse mä nyt menin? Takaa tulee lisää. Tästä alkoi sota, kun mä vähän pelkäsin. What's our plan? Find a lull, then make for the valley. We're sitting ducks. More of them. Just hold. Too damn close. Paljonko niitä tulee? Favors wanted this to happen. Nyt nää sivullisia. Not sure. No. Where you die. Hitto, paljonko näitä on? Joo, tultiin sopua hieromaan, mutta suunnitelmat vähän muuttumaan pahalle. It's now or never. Let's go. Captain Monroe, you're with me. Okay. Let's go. Hop on, Captain. We sure as hell don't want to hang around here. Olisi ollut täydelliset luuttihommat. Nyt olisi ollut taas täydelliset. Niin monta Xää tuolla kartassa, kattokaa. Herran jumala. Niiltä olisi voinut saadakin asioita. Loot Goblineet ei pysty päästään irti. No, mutta hei, Captain Monroe. Tää on nyt. Easy. I think we're finally in the clear. Everybody okay? Not really.
What do we do now? Oot nyt osa meidän jengiä. Fast. Take you to the station. I can't believe that just happened. I've been an army man my whole life. I heard them talking. They was gonna have you hanged for treason. You can't die for those fools. And what about the chief? We'll do what we can. I guess I won't be submitting my report. I wouldn't think so. No, poika junaa ja postimerkki persuksia, se on moro. Otat juna vaikka Saint Denis'i, se on tosi kaukana. Voit aloittaa uuden elämän siellä. Toivottavasti ei ollut Monroella nyt mitään perhettä täällä. Slow. All the best, Captain. Kapitaan. Pikkuköhällä. Get out of here, Captain Monroe. I fear it may be Mr. Monroe from now on. I'm sorry about your career. Ansaitsit parempaa, ystäväiseni. Here's some money. Oh. You take it and get out of here and start a new life somewhere. I hear Tahiti's nice. Thank you. Jump on a train in Saint Denis, jump on a boat, but avoid Guam. Where? Forget about it. Kuormakin mainittu. Meet you back at camp. Ei hyvältä näytä, Arturi. Ei todellakaan näytä hyvältä. Hetkinen, mitä hemmettiä reverandi itse? Onko sekin lähdössä? Braa, kaikki lähtee meneen. Meidän jengissä on enää joku 5 tyyppiä kohta. I'm leaving. Running away? I suppose so, yes, I'm running away. I try to make Dutch see sense, but he's very strange recently. And the women? Little Jack? You leaving them? I told them to run too. I asked them to come with me, but they wouldn't. I'm changed. I'm a changed man, Arthur. I can't die for a bunch of nonsense started by a fool. Minecraft-ikkuna-huurteet noissa laseissa. You're not a good man, Arthur, but you're not all bad either. Everything will be... Your journey, your path will be just fine. I'm worried my path is coming to an end, Mr. Swanson. Maybe. I felt that way for a long time about myself. I mean, but you'll do what's right. I don't know about that. Joku päivä tehdään päätöksiä, jotka on 50-50. Save who you can and let the rest rot. And look after yourself. Maybe. Hitto, millä kokoonpanolla tää peli alkoi ja nyt tää vaan tää pakka leviää ihan täysin. You just can't quite admit it to yourself. All aboard! Be well. Oikein hyvä, reverendi. All aboard! You too, Arthur? Sure. Good luck out there. You lived your life like a man, Arthur, and you turned into a good man. If we were all like you, things might have turned out differently. You're getting mighty sentimental, Reverend. Ensin jätetään mut. Trevligreessa kukko lähti meneen. Reverendi lähti. Kuka next? Ollaan käsketty Johninkin lähtee heti kun se vaan voi. Sekin on varmaan edessä. Nää bileet tulee päättyä ihan kohta. It's over. It's over. Mama! Ei miten se menee se pilanpäiteohjelman outro. Mami! It's over! Pim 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 pim.